Kärppien ja TPS:n 4. finaali oli jo loistavaa kiekkoviihdettä. Ensimmäisessä erässä Kärpät painoi päälle kuin yleinen syyttäjä. Toisessa Tepsi sai otteen. Kolmannessa mentiin taas Kärppien tahdissa ja välillä ratkaisua katsottiin jopa videoltakin. Mentiin 0-0 tilanteessa jatkoerälle, jossa sankariksi nousi Ari Vallin. Joukkue täysilukuisen. Kari Heikkilä, 3,5 vuotta takana. Sama metsästys jatkui tähän päivään asti. Mikä on fiilis? Mitä luulet? Kyllä fiilis on paras mahdollinen, ei voi sanoa. Ei sitä vielä ymmärräkään. Tässä on kuukausi oltu niin keskittyneitä tähän hommaan, että ei oikein ole tiennyt, että onko arki vai pyhä kun mennään ja aivan loistava fiilis. Ei parane mihinkään. Mikko Lehtonen, mikä on fiilis nyt? Aivan loistava, että 3 peliä jäi itseltä finaalista väliin ja nyt pääsin mukaan, niin ei paljon parempaa fiilistä voi olla, että sai osallistua näihin kekkereihin. Omat pudotuspelisi sujuvat kuitenkin aika hyvin kaiken kaikkiaan. Joo, siis todella hyvin meni omastakin mielestä ja sitten erittäin harmittava tuo loukkaantuminen, että kyllä sai niinku kiroilla aika kovasti kämpillä ja katsokaa äijät pelaa, mutta onneksi nyt pääsi osallistumaan. Tänään ei selkä näyttänyt paljon vaivaava. No en mä ainakaan näyttänyt sitä, että se olisi vaivannut. Kuinka jatkaa tänään ilta? Nestettä menee varmaan aika paljon tänään. Tuleeko huomenna poika näytille? Ei käytettua, mä en tiedä kuulutko äsken jotakin, mutta varmasti tulee. Ei muuta kuin onnea. Kiitos.